Mun nimi on Niina Saarikangas ja mä oon lyhytterapeutti ja psykiatrinen sairaanhoitaja. Terveisiä täältä mun terapiahuoneelta. Mä otan vastaan asiakkaita täällä Järvenpäässä ja lisäksi mun vastaanotolle voi tulla etänä ihan ympäri Suomen. Lyhytterapiaan sä voit hakeutua erilaisten mielen ja arjen haasteiden kanssa. Oli kyse sitten elämänhallinnan haasteista, masennuksesta, ahdistuksesta, peloista, uupumuksesta, ehkä huoliajattelusta tai vaikka parisuhteen haasteista, niin matalalla kynnyksellä sä voit hakeutua lyhytterapiaan. Mun terapia on ratkaisukeskeisellä otteella tapahtuvaa, mutta mä hyödynnän myös muiden terapiasuuntausten työkaluja. Vastaanotolle voi hakeutua eri-ikäiset, eri elämäntilanteessa olevat ja myös pariskunnat. Mun nettisivuilta niinasaarikangas.com sä löydät lisätietoja ja sieltä pääset myös näppärästi varaamaan ajan. Ota rohkeasti yhteyttä.